Stay frosty. Bingo, bango, bungle, fish, bash, posh. Hyvä medaili tessulla pää. No niin. Toi vahivaksi vittu, joka peti päähän heti alussa. Väniä jättä huoli. Painaa. Etukas A:lle. Aitilaa. Missä viimeinen? Semmoset S:ssä. Täyskaata. No niin. Saatana, vittu ja lyks tulee on pihalle. Ei vittu, en saanut sitä. 78 tehti viimeisen. Ei! Mitä? Vittu! Aihan mä. Pop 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 poin poin pop poin poin oi oi. Henry para Messi. Messi el pase para Henry, el buenísimo. Henry. Where's the weed? Weed. Tää on vittu Amsterdami, koska tulip. Niin on. Nytköhän se vastaa just Tiedätkö siis niks mikä tässä on vitu hyvä kämppipaikka, jos yrittää säästä? No. Nää vitu vene. Niinpä. Noin kun menee. Sinne ehkä tajua kattoon nopeesti. Joo, kokeilpa hyvältä katto näkyykö. Tajuu jekku. Ei oo. Ai vittu! Oho. Mulle et vittuilla saatana huori. No rape alley. No. Robert hitaalla. Robertin silmällä sit on jääny auto. Ja auton ovet on lukossa. Esi. Kamo, sillä on viiso. Koko tiimi kuoli. Hiala. Mitä tää Robert tekee? On puskas piilos. Maastout. Mitä vittu? Joo. Ja tuuletus päälle. Low hope. Oh. Oho. Se on viimeinen. Jäkä Xavi, palon para Messi, ahora no hay fuera de juego. Va Messi. Tu varmaan hyvä. Hyvä, oho. Ei oo mun. Ei oo mun. Ei vittu. Reip. Pitkä peli. Ei uskalla tulla sieltä. Otti mun autos, niin pölähti vaan. Menkää perään. Ei uskalla tulla! Älä sitä tolle, oi vittu. Bend the loop. Vittu mua rataa. Oho, ne tappu. Ei yletä niin pitkälle asennut seuksella. Kolme nouskouppia. No niin. Ei vittu, tää on vielä. Joku jäi matkalla. Mihin se meni? Ei vittu sen kiputusta. Ei! Tule heveni. Ja yksi on rampina myös siinä edessä. Viimeinen ventis. Nope. Ventis, vittu mun yläpuolella saatana tuolla. Iholla kun on mun ventis, on kätillä. Kattelin kun kaks hetkää kattoo venttiä, eikä näy ketään. Pojat mennä tänne jonoon, pojat.
Mä lupaan yrittää parhaan. Oikani on tullu. Onne yritykselle. Okei, seuraava. Tuu takaisin, mutta se ei henki. Ja nyt viimeinen. Jos saa plänittyä, niin juostaan kaikki. Siinä on vähän apuvoima, tulee sitten. Ratsu vaikin lähtee tulee. Mitäs Kiksi meinattua varas lähtöä? Kiksi meinattaa. Varas lähtöä. Joo, vittu kickvote. Noniin, nyt lähti Ratsu vaikin kerätä tuonne. Tää Ratsu vaikin hoito, ei. Tyysti hoito. Sori, nyt enää siisti jono. Siisti jono, ei. Mitä siellä häröiltää? 30 katolla on hyvä. Ja vasemmalla puolella. Joo, katolla ei ketään. Mikä mitä sekkaa? Kerätään me plääniin muuten 30 sekuntia. Kyllä kertaa. Joku yritti muuten ampua tänne. Joku on täällä, saako ampua? Joo. Ei saa. Mitä vittu ne tulee tänne, saatana? Mikä nyt pois? Vähän tällä kusipää. No niin, ratsuväki liikkeelle. No niin. Ratsuväki. Miksi ei alkaa lähde mihkään? Katotaan. Oho. Onii. Ei, kuka siinä meinaa mennä, saatana? Ei, no niin, sapetaan Sniksi. Teurastaa, vittu, toi oli kolmas. Joo. Alkaa! Mä vaan nännitän sinne päin. Kos se mun moraa. Sinä heti on. Kunniakas kuolema. Ei rahaa. Mitä mulla on -2? Niin pelkää hiireen pelata, ei mitään muuta. Nyt ne ei tuu tänne hake. Ylhäällä. Tikki kuuluu vaan vitusti. Vittu, mä tein kahteen. Siitä se on lovinen. Ja ulkona. Mikä vittu se kattee? Itse uskoa mennä pommi lähellekään. Defu jo. Se vaan meni niinku defu. Alkaa omia. Mikä menee defu? On se oli oma. Oi ei ollu. Tämähän on hyvä mestari. Mitä on jyistä se koko ajan? Mitä vittu on kiuo täällä? Sulla apu on piilossa. Varmaan mä ja Moral. Numero, kun lähellä on 500 koot pelattu. Siinä se on. Tämä on ajastanut vielä vahinkoa, nyt tulee. Jos mä olisin tappanut, mä olisin saanut muuten bannit, saisi olla mun kolmas. Jos teet vielä vahinkoa, GG. Mä saan aina kolme hetkää bannit tästä pelistä ja Gustav. Let's get this done. Miksi veti ton tollain kuulisti tippu vahingossa Fortnite-pelintä on nurkkaa teidän? Tää oli ihan tarkoituksella. Kukaan ei huomaa. Että siinä päässä. Tää on muuttunut he. Osuu siihen keltaiseen. Että on noutko. Varmaa! Kyy. Onko moro? Oi oi oi! Mitä vittua? No niin, se on kone. Älä anna mä puro. Älä anna. No ei vittu. Mä vittu tappu. Ei oo munaa. Ei munaa. Smurfi on vittu pare. GG. Eikä siinä.